Tänään on kulunut tasan 50 vuotta siitä, kun Yhdysvalloissa Memphis, Tennessee murhattiin muudan nuori pappi. Hän oli 14 vuotta nuorempi kuin minä nyt, 39-vuotias. Hän oli nimeltään Martin Luther King. 4 vuotta aikaisemmin Martin Luther King oli vastaanottanut Nobelin rauhanpalkinnon tunnustuksena työstään oikeudenmukaisemman maailman puolesta. King oli noussut esiin 26-vuotiaana baptistipappina vuonna 1955 Montgomeryssä Alabamassa, kun Rosa Parks-niminen rouva pidätettiin hänen kieltäydyttyään luovuttamasta istumapaikkaansa paikallisbussissa valkoihoiselle miehelle. Paikallinen nuori pastori, siis tämä Martin Luther King, kääri hihansa ja kokosi kansan boikotoimaan rotuerottelubusseja. Boikotti kesti toista vuotta. Pastorin kotiovelle heitettiin pommi. Yhdysvaltain korkein oikeus totesi bussien rotuerottelun olevan perustuslain vastaista. Bussipoikotin aikoihin vuonna 1955 Martin Luther King väitteli teologian tohtoriksi Bostonin yliopistossa. Hänen väitöskirjansa käsitteli natsi-Saksasta Yhdysvaltoihin paenneen saksalaisen luterilaisen teologin Paul Tillichin ajattelua. Tillichille kristillinen usko merkitsi rohkeutta, uskaltamista. Hänelle armon ja pelastuksen yksi ulottuvuus oli siinä, että ihmisen ei tarvitse pelätä omaan varaansa rakentamansa todellisuuden romahtamista. Ja tämä taas vapauttaa elämään rohkeasti osana ihmisten yhteisöä ja seisomaan Jumalan edessä. Jumalan, joka näkee minut armonsa ja rakkautensa lävitse. Teologian tohtorina Martin Luther Kingistä ei tullut kammiossaan viihtyvää akateemista tutkijaa. Hän teki Tillichin Courage to Be -teologiasta totta omalla esimerkillään. Raamatun kuvaukset luvatusta maasta ja oikeudenmukaisuuden janosta olivat hänelle täyttä totta. Ja ikävä kyllä, hänen unelmansa ihmisten yhdenvertaisuudesta ja hänen saarnansa armosta ja oikeudenmukaisuudesta eivät ole 50 vuodessa menettäneet ajankohtaisuuttaan.